resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster. Set a drop point for your squad. Tuossa me ei olla vielä oltu. Kontrollissa on näin jää. Se on vahvasti. No täyslovi tonne. Selkaan. Koitele se kaveri. Ei näkynyt, mä en nyt. Se oli jossain. Hostile mosquitoid online. Vittu, en kerennyt ottaa heartbeatia takaisin. Se pimpyrä rupee muuten sitten pienenee. Me ollaan ihan ytimessä. Mä heitän trofisysteemin tähän meidän viereen ihan just. Joo. Trophy system online! Four remaining. Okay. 4 tiimiä, 5 playeria. Tarvitsä playtee? Ei, mulla on kyllä. Last chance, soldier! Kill or be killed! Kato, se pikkusen menee ympyrä tonne muualle päin. Just täs meiltä puolella. Joo. Lisää tulee. 21. Tossing stun. Claymore disabled. Mulla on Nasse ja Stimi. Se oli siinä. Katsotaan. Mistähän se tulee? 4-2. Sulle. Mulle. Joo. Edellinen oli 6-3. Ja mulla oli niinkun 100 pojan vähempi damaa.